Juu, tänään on tää maanantai ja kolmas päivä ja nyt sain netin toimimaan. Siinä on joulukalenteri. Ostin tämmösen Wireless and USB adapteri, eli tämmösen, kun saan VLAN yhteydellä mun koneeseen netin. Sen takia nämä videot nyt tuleekin vähän myöhässä. Joo, koska oli toinen päivä, missäkään se kolmas päivä on? Kato, se on jonkun kasseessa, eikö se sanoisi mikä. On vähän riskiä. Mut joo, kolmas päivä ja sain nyt netin toimimaan pitkästä aikaa ja katsokaa, mikä se tuo tullessaan. Kolmas päivä. Joo, täällä on ehkä joku kello. Mikä yleensä on. Nyt mä en joka kyllä saa kyllä poiskaan. Noni. Kyllä, täällä on joku, ei, täällä on enkeli. Joo. Siinä on enkeli. Varmaan näkyy paremmin näin kauempaa, mutta enkeli kossa on. Ja nyt on kyllä saapas, sekin joku ihmejuttu, mikä mä oon vieläkään keksinyt ja enkeli. Niiskä lähekään, näiskä sanoiska. Ja sitten ensi lauantaina, eli lauantai, mikä päivä se nyt on? Näyttäisi olevan 8. päivä, niin silloin olisi kinysäkki. Mun kosake löytyy koska alhaalta ensi lauantaina. Ja todella hyvä suklaaka. Suosikelen ostamaan. Ei mikään muuka. Huomiseen kuviin ja kunnelmiin.